Nyt Osmo voi selostaa, miten työstämme UVI-yhteiskuntaa 2030, ja tuossa on ne aiheet, mitä meillä oli näissä debateissa, ja miten työskentelemme, niin Osmo kertoo. Joo, mulla tää sen verran sanoin, että me lopetamme 14.30 mennessä, koska bussi lähtee varttia vaille. Ja Aleksi Rossi pyysi lisäämään omaan esitykseensä, että he tukevat myös tutkimusta. Osmo, ole. No niin, kiitos kaikille nyt aktiivisesta osallistumisesta. Ja nythän sitten vielä muistutan nyt ennen kaikkea luennoitsijoita, että me yritetään toki tehdä tämä Futura-lehti sitten tämän pohjalta. Eli meidän pitäisi nyt miettiä sitten, miten me nämä tulostetaan nämä eri sessiot. Ja tietysti Toni sitten saadaan. Tulee tämä oma artikkeli ja näin edelleen. Mutta nyt tämä idea tässä tulevaisuustaulussa, tämä on nyt todellakin mahdollisimman simplistinen. eli siinä on kustakin asiasta vaan niin kuin ikään kuin kaksi vaihtoehtoa. Eli idea niin kuin yleensäkin tulevaisuustaulukoissa niin on se, että me kiinnitetään joku muuttuja. Ja lähdetään siitä ikään kuin purkamaan. Eli se on tietyllä lailla se on eri asia kuin se, että me vaikka äänestettäisiin jokaisesta erikseen. Vaan ideahan on se, että me ikään kuin otetaan se yksi oletetuksi ja lähdetään miettimään, että mitä siitä seuraa. Eli mitkä asiat näistä muista vaihtoehdoista niin kuin toteutuu, jos se toteutuu. Ja idea on nyt se, että tehdään. Ainakin nyt alkuun tehdään kaksi skenaariota sillä lailla, että ensimmäinen on tämmöinen eräänlainen business as usual, eli nollaskenaario, joka tämmöinen todennäköisen kehityksen skenaario. Tai tietyllä lailla niin kuin tämmöinen trendiskenaarion tyyppinen. Ja sitten toinen on tämmöinen tavoitteellinen skenaario. Se käytännössä nyt tehdään sitten niin, että lähdetään liikkeelle tuosta päätettiin niin, että lähdetään tuosta neljännestä muuttujasta liikkeelle, ettei lähdetäkään ihan samassa järjestyksessä kuin viime kerralla tai näissä esityksissä. Eli nyt ensimmäinen äänestys liittyy siihen, ketkä on sitä mieltä, että tämmöinen demokratian kukoistus on tämmöinen trendinomainen kehitys, kun me katsotaan, täällä on UPIC-yhteiskunta 2030, eli suhteessa siihen, niin onko demokratia niin kuin kukoistamassa 2030 vai ollaanko ajautumassa tähän poliittisen vallan rapautumiseen. Eli kädet ylös ne, jotka on sitä mieltä, että demokratian kukoistus on se ensisijainen kehitys, siis tämmöinen trendinomainen kehitys. Okei, pitäisikö nämä suorastaan laskea? Nyt alkaa olla niin, että tämä menee. Voistakaa vielä kädet pystyyn, niin nyt täytyy. Sirkka laskee vai? No, tämä on todennäköinen. Eli ja nyt siinä hengessä, kun oli tämä viimeinen keskustelu. Eli saa kysyä. Joo, no me mietittiin sitä, että täällä me voidaan pohtia sitä synteesiä. Itse asiassa me voitaisiin ihan hyvin tehdä se nyt sitten, että kun on tämä äänestys tehty, niin me voitaisiin niinku miettiä eräänlaista synteesiä. Se on tavallaan tuo ykköslaatikko nyt tuossa, johon me voidaan periaatteessa kirjoittaa jonkunlainen synteesimahdollisuus. Joo, eli tätä itse asiassa ehdotin, että olisi laitettu, mutta meillä on puoleen asti vaan aikaa. Meillä on vähän näitä, tila on niin kuin. Mutta tämä oli nimenomaan se. Laskitko nyt montako oli? 18 oli, mutta kun jotkut pani ylös ja alas, niin vielä kerran todennäköinen. Joo, eli. Heisel. Niin kuin sinne muuttivat mielipiteitä jo. Maija, kumpi? Demokratian kukoistus on trendi vai? Okei, tuli kahden. No niin. No, me nähdään nyt sitten se toinen vaihtoehto, eli poliittisen vallan rapautuminen. Ketkä pitää sitä trendinomaisena kehityksenä? Okei, se jää ilmeisesti jälkeen kuitenkin. Joo.
No nyt sitten minusta meillä on kyllä tässä aikaa, tämä meni mitään aika nopeasti, niin kukoistus syntyy niin kuin demokraattisen koneiston ulkopuolelta. No pystyt sä kirjoittamaan, katsotaan miten, mitä tapahtuu, syntyy, no se pitää panna pienemmillä kirjaimilla vaikka nyt sitten, jos se. Sä voit vähän, niin siirrä hei noita pikkusen matriisin yhtä viivaa tuonne päin, niin se mahtuu vähän ehkä paremmin. Ja nyt kun saatiin tämä synteesi, niin meidän täytyy tehdä uusi äänestys. Eli aloitetaan tuolta oikeasta, mitä Heikel siis ei saanut. Nyt me edelleen puhutaan niin kuin tästä todennäköisestä. Kyllä. Todennäköinen, nimittäin Heikel ei saanut tätä poliittisen vallan rapautumisääniä. Nyt kun meillä on kolme, oli nämä debatissa olleet, plus tämä synteesi, niin aloitetaan tuolta. Käsi ylös, poliittisen vallan rapautuminen. Kolmesta. Nyt okay, äänestetään kaikkia no niin, kolmea. Okay, eli tämä kaikista synteesi tulee mukaan äänestämiseen. Ja ne, jotka poliittisen vallan rapautumista pitää todennäköisenä, niin, eli nyt käsi ylös 2030, eikä laske ennen kuin Heisel saa sanottua äänimäärän. 2. No niin. Eli Juho, laitatko 2 tuonne poliittisen vallan rapautumiseen? Mm. Sitten demokratian kukoistus, todennäköinen. Ai jaa, nyt kaikki onkin synteesi. Ja synteesi. Siis nyt kädet huomatkaa, tämä on nyt todennäköinen. Tämä on todennäköinen. Todennäköinen. Nyt laske. No, koska nyt tämä vähän tulee ongelma. Tämä on todennäköinen. Tulee, ei se mitään. No. Pitäkää niin kauan. No siinä nyt on huomattava enemmistö tietysti. Kunnes Heisel sanoo. No niin. Okei. Eli tämä synteesi nyt on sitten todennäköinen kehitys. Mitä? Ai sanat rapautumiseen, no niin. 3. Okei. No hyvä, mutta tämä oli todennäköinen kehitys. Eli nyt sitten mennään tuohon, jos me lähdetäänkö me nyt sitten tuota alapuolelta eteenpäin vai? Eli seuraava kysymys on tämä synteesiäly. Simplismi, eli nyt me, siis lähtökohta on se, että tuohon tulee ruksi tuohon ensimmäiseen, eli tämä on se meidän valinta nyt tässä tapauksessa. Nolla, iso nolla. Mut nyt tässä voi niinku systeemiälyn ja simplismin osalta taas sen synteesiehdotuksen esittää, koska silloin me voidaan äänestää 3 ehdotuksia synteesiksi, Matti. Simplismillä kristallisoitu systeemiäly. Saitko Juho? No. Sano uudelleen. On simplismillä kristallisoitu systeemiäly. No. Tässä on nyt se suuri riski, että meille tulee yhtä tavoitteet ja todennäköisesti menee päällekkäin. Että se on tuo vähän huono puoli tässä. Mutta no, katsotaan nyt. Meidän tulevaisuuskartta saattaa jäädä vähän sanoisimmeko yksiviivaiseksi kohta, että jos kaikki yhtyy toisiinsa. Joo, no mä en tiedä, onko se nyt, jos me Jim Datoria uskotaan tai ajattu sitä tulevaisuuskartasta, jos siinä on vain yksi viiva, niin se ei ole oikein niin kuin kauhean monipuolinen tulevaisuuskartta kyllä. No sitähän on, tässä on nyt on todennäköinen. Nyt puhutaan todennäköisestä. Se on merkitään todennäköinen nollalla. Eli se on nolla skenaario. Eli muistakaa nyt, että nyt puhutaan todennäköisestä. Että koittakaa nyt vähän varjoida näitä ajatuksia. Eli siis nyt väheni yksi sieltä ja tuonne siirtyy yksi lisää. No näin alkaa. Niin no näin se pitäisi kai nyt miettiä. Eli nyt, no mutta jos me nyt sitten lähdetään kuitenkin, muistakaa nyt se todennäköinen. Eli nyt,
nyt simplismi, systeemiäly, tämä synteesi, mikä on todennäköinen? Eli lähdetäänkö me simplismistä liikkeelle? Simplismi. No niin, nyt simplismi saa aika paljonkin kannatusta. Niin kauan ylhäällä, kunnes Heisel sanoo äänimäärän. Virallinen ääntenlaskija. Eli nyt huomatkaa myöskin, että se liittyy nyt sitten tuohon neloseen. Että sen pitää olla yhteensopiva sen kanssa, jotta me ollaan niin loogisia tässä touhussa. No niin. Okei, 16. No se vaikuttaa aika vahvalta. No sitten systeemiäly, ketkä pitää todennäköisenä kehityksenä systeemiälyä? No niin. No sitten tämä synteesi viimeisenä. Simplismin viisaudella. Olisiko se sillä? Kristall. Onko toi hyvä? No niin, hyvä. Mutta edelleenkin nyt ilmeisesti sitten, vaikuttaako tämä nyt jonkun kannanottoihin ratkaisevasti? Eli nyt ketkä äänestää synteesiä tähän todennäköiseen? Muistakaa se todennäköinen nyt. Okei. Joo, no nyt joka tapauksessa simplismia. Kukoistus syntyy ulkopuolella, nyt on tähän saakka sitten. No niin, sitten toinen kohta. Eli no jos joku haluaa nyt taas ehdottaa sitä synteesiä, niin tuleeko nyt ehdotuksia? Mikä olisi näiden yksinäisten ratkaisijoiden ja organisaatioiden synteesi? No otetaan sulta nyt vai ensiksi. Verkosto-organisaatiot. Siis John Wayne-mäinen organisaatio. Niin okei, no se on lähellä sitä sisäistä yrittäjyysideaa, joka on niin kuin tai organisaatio. Siis ne on näitä eräänlaisia itsenäisiä toimijoita organisaation sisällä. Että jokaisessa meissä asuu pieni John Wayne. No niin. Okei, no nyt sitten todennäköinen kehitys. Lähdetäänkö me tuolta organisaatioihmisestä liikkeelle vai? Ketkä kannattaa organisaatioihmistä todennäköisenä kehityksenä? No siis verkosto on nyt ehkä sitten, toi on se synteesi on varmaan nyt se verkostomainen, se voidaan tulkita, että se on se verkostomainen ajattelu on siinä. Niin, joo, kyllä, näinkin voi ajatella, mutta eli nyt oli tämä organisaatioihminen. No niin, aika paljon organisaatioita. Okei, 18 näyttää aika vahvalta. No, yksinäisiä ratsastajia, onko nyt täällä kuinka paljon? Ei, sillä on virallinen laskija. Maija miettii, mitä tekee. Kuusko vai? Kuus, no niin. No sitten tämä synteesi. Kuinka moni kannattaa synteesiä? Siis nyt on todennäköisestä edelleen kysymys. Huoma. Puolikas ääni, no. Kolmetoista, no se jäi sitten. No. Sä et nyt päässyt vaikuttamaan. Ai yksi organisaatio, okei, lisää organisaatio, okei, selvä. No organisaatioihminen näyttää. No niin, sitten vihonviimeinen tämä akvaarioelämä, tietosuoja ja siitä taas synteesiehdotuksia. Olisiko se nyt se, mä olisin kyllä vähän siirtymässä se hallittu akvaarioelämä, niin, siis, koska toi on pikkuisen nyt, kun toi liittyy nyt tuohon valtaan niin voimakkaasti. No pane kautta hallittu akvaario, sillä se ratkee nyt sitten. Kyllä se siihen mahtuu, että hallittu akvaarioelämä. Okei. No niin, sitten äänestyksiä, todennäköinen edelleen.
Eli lähdetään tuosta tietosuojasta. Ketkä on sitä mieltä, että todennäköinen tulevaisuus painottuu, siis huomioittain nämä aikaisemmat valinnat, se pitää aina muistaa. Eli mikä on todennäköinen kehitys? Tietosuoja on vahvoilla. No niin. Okei. Okay. No huomautan vaan, että jos meillä on poliittisen vallan rapautuminen, niin on aika vaikeaa sanoa, että olisi hallittua, eikä kun siis olisi tietosuojalait, tietosuoja olemassa. Niin, mutta siis se ei olekaan, se on toi kukoistus syntyy ulkopuolaan, se mikä tuli tonne. Niin. Okei, okay, eli ootko laskenut, paljonko oli? Okei, okay, no sitten seuraava, eli akvaarioelämä. Noniin. Oho, tämähän menee tasaiseksi. No sitten synteesi. Tämä menee melkein, onko vielä 11, niin sitten me ollaankin jo hyvin. 12, no niin, nipin napin synteesi. No, okei. Okay. Selvä. No tämä oli toisin sanoen nyt tämä todennäköinen, eli nyt pannaan se toivottu kehitys. Ja kai me lähdetään tuolta demokratiasta uudestaan nyt. Ja nyt on taas ne samat kolme vaihtoehtoa. Eli mikä on toivottu, kukoistus syntyy ulkopuolella, muuttaa, parantaa. Lähdetään tuosta poliittisen vallan rapautuminen. Kenelle se on toivottava tulevaisuus? Nolla. No niin. No sitten demokratian kukoistus. Ja se on nyt toivottava tulevaisuus. Okei. 10. No sitten viimeisenä sitten tämä synteesi. Eli ketkä on synteesin kannalla? Aha. Tässä myhtyy sitten. Meillä on hyvä tulevaisuus, kun toivottu tulevaisuus on yhtä kuin todennäköinen tulevaisuus. No niin, sillä viisi. Jotain. 24, no hyvä. Niin, sä voit, miten sä merkkaat? No sä merkkaat varmaan niin kuin siihen vaan, merkkaa vaan toisen kerran viereen siihen se 24. Ja, niin sä oot laittanutkin noin. Että. Ja pane se eksä hei siihen. Eksä sitten. Tai plussa, ihan kumpi vaan. Okei, no sitten seuraava, eli simplismi. Ketkä on sillä mielellä, että simplismi on toivottava tulevaisuus? Aha, tässä tulee ainakin nyt todennäköinen ja toivottava eroavat jyrkästi toisista. Okei, eli nolla siihen vai? No niin, sä haluat vai? No niin, okei, yksi, kaksi. Kaksi on sitä mieltä, että simplismi on toivottava tulevaisuus. No, hyvä. No sitten systeemiäly, kenelle se on toivottava tulevaisuus? Aha, näin, montako niitä on? 7 vai? Okei. Selvä. No sitten kaikesta päätellen tämä simplismin viisaudella kristalloitu systeemiäly. Kuinka moni on? No nyt me ei voida sitä valitettavasti, meidän aikataulu ei salli nyt verkko-osallistujia enää tänne. No niin, se on sitten selvästikin tämä. No sitten tämä organisaatioihminen, kenen mielestä se on tavoittelemisen arvoinen tulevaisuus? Aha. Pauliina pitää tiukasti kiinni organisaatioiden. On siellä muutama muutakin. On. No niin, onhan siellä useampia. Vaati varoit kunnolla. No. Te pelkäättekö te esiintyä organisaatioihmistä? No. Okei, no sitten yksinäisiä ratsastajia, ketkä pitävät sitä toivottavina. No niin, 2. 2, no niin. Hyvä. Mikan hengessä.
Joo, kyllä, kyllä. Joo. No niin, ja sitten ilmeisesti tämä Weinemainen toiminta organisaatioiden sisällä. No niin. Niin. 27. No niin, ja viimeisenä tulee sitten tämä tietosuoja, kenen mielestä se on nyt toivottava tulevaisuus. Aha, kas. Ei. On aika monta tietosuojaa toivottavana pitävänä. Aika 11, okei. Okay. 12, se oli ehkä vähän. No niin, no akvaarioelämä, ketkä pitää sitä toivottavana tulevaisuutena? Aika vähän, yllättävä. No. Okei, no kaksi sitten siihen. No sitten on tämä suuret kalat näkyviin, pienet saavat ja osaavat valita. Hallittu akvaarioelämä. No niin. Ollin toivomalla tavalla, niin kaikki ovat synteesien kannalla. Yksi oli niin, että oliko se niin, että yksi meni, vai onko se kaikki nyt? Se kaikki ensimmäinen, demokratia meni kai sen demokratian kukoista, eikö se ollut? Ei ole, kaikki meni näillä synteeseillä. Okei, no se oli nyt sitten, ei kultainen keskitie, hyvä. Tämä oli nyt tietysti ennen kaikkea tämmöinen ajatusten kokoaminen tässä lopussa. Tämä oli sen debattikuvion erittäin hyvä kommentti tehty tämä synteesihaku, mutta nyt tässä itsekin haluaisin kiittää teitä kaikkia osallistumisesta, kaikkia puhujia, seminaarin järjestelyryhmää, Heiseliä, Aleksi Neuvonen Osmo ja sitten Juho Ruotsalainen ja Sofi olleet myös mukana. Ja erityisesti Otavan opiston kiitokset tästä tilojen käytöstä, IT-puolen, tekniikka-ihmisille. Mutta ennen kaikkea te teitte tätä seminaaria tässä yhdessä. Ja toivon, että näistä keskusteluista jäi mieleen ideoita, joita lähdette myöskin sitten vielä jatkamaan, että se ei vaan jää, että on hauska olla seminaarissa. Niin tuntuu, että täällä tosiaan tämä argumentointidebatti kävi hyvin, vaan viette niitä sitten käytäntöön. Itse kun puhun tulevaisuudesta, niin usein kysytään, mitä se tulevaisuus on ja miten sitä voi tutkia. Mä itse luonnehdin tulevaisuuden siten, että tulevaisuus on toivon valtakuntaa. Tulevaisuus tehdään nykyhetken päätöksillä ja valinnoilla. Jokainen pienikin teko vaikuttaa tulevaisuuteen. Ihmisten, yritysten ja kansakuntien vastuu itsestään, toisista ja ympäristöstä on edellytys paremman huomisen luomiseksi. Kiitos teille kaikille.